Miten teidän elämän kylässä mukavammaksi sen asukkaiden voimin ilman suuria rahainvestointeja? Melnitse-säätiö on jo 3 vuotta toteuttanut projekteja, joiden tarkoituksena on parantaa elämää Prääsessä. Melnitse-säätiö järjesti omaa syntymäpäivää Mariami Lentivan historiallisessa puistossa. Sekin oli kunnostettu säätiön ja prääsäläisien voimin. 3 vuoden aikana Melnitse toteuttaa pieniä projekteja ja kutsuu rahvasta olla aktiivisempina oman kylän ja piirin elämässä. Me kannatamme äijän projektia kunnostamisen alalla. Meillä ei ole äijyä rahoa niihin, vaan myö ruoma semmoisien ihmisien kerakumpaset olla valmiit muuttua ympäristöä paremmaksi. Sillä tavalla joka vuotta myös suomme pieniä grantteja ja toteutamme niitä koko Prääsän piirissä. Pienet projektit ollaan eri aloilla. Säätiö kannattaa Prääsän jääkiekon lapsia ja aikuisjoukoja. Yhdessä he järjestetään nyt piirikilpailuja, ne pietä tulijana talvena. Kaikki Prääsän piirin koulut osallistuvat Oma Rantu -kotiseutuprojektiin. Tarkoituksena on luotia nettisivu ja kerätä sinne Prääsän piirin historiaa. Koko Prääsän piirin eleillä annetaan mahdollisuutta toteutua omia ideoita kilpailuissa, semmoisissa kuin karjalan kielitihje. Säätiö on joukko aina suurinut. Kaikissa projekteissa aktiivisesti autetaan volontöörit, hyöjä nuoresta iästä totutta ruotama kotikylän hyväksi. Minun mielestä säätiö vaikuttaa ihmisiin rahvastulla aktiivisemmaksi. Sen ruovan aikana Prääsessä avattiin luistinraatoja, puisto ja erilaiset kerhot säätiö yhdistää rahvasta. Myös se osuu antua iloa rahvahalla. Näin säätiön syntymäpäivä ilmoitettiin Marinjan päiväksi. Vierahia kostitettiin kakkaroilla Marinjan kerran, ja kaikki yhdessä leikittiin, tanssittiin, annettiin lahjoja säätiölle. Prääsnikan aikana pietti hillojen kilpailu. Maiseltavaksi tuotiin sekä tavallisia puolukkamanssika tai omenahilloja, tai myös oltiin herkulliset voikukka, vesimeloni tai pierynähillot. Äänestämällä valittiin 4 voittajaa. Елисей Валарисан Русские Вини Марья Хилло, Олеся Никитинан Войкукка Хилло, Наталья Задворьеван Пьерюна Хилло та Синица Ульянан Луатима Хилло Пурки. Ульяна Тикканин, Игорь Истратьев, Памел Музыка, Вестит Карьела, Прияжеста.